1800-luvun lopulla Mäntässä elää mies, jolla on unelma. 15 april 1896. Broder Galén, jag hör att du lovat min dotter Tyra att ställa ut dina arbeten i Mäntä-paviljong. Hon har nu fått lov om elektrisk belysning och dekorering invändigt. På så sätt skulle vi få en utställningslokal som kunde tävla med själva Ateneums sal. Vännen G.A. Serlackius. Herr Axel Galén. Gubben har börjat på gamla dagar att överdriva så förfärligt. Då du lovade min hustru Tyra att hon skulle få några av dina tavlor att ställa ut, så har gubben lagat den historien till en hel konstutställning. Han ska bjuda Edelfelt, Sparre och Gud vet vilka artister hit till den tiden. Vad skulle de göra här, det vet vår herre. Mäntän taidepaviljonki nousee kesällä 1896 palokunnan harjoituskentälle ilman suuria taiteilijanimiä. Syrjäisen tehdaspaikkakunnan värikkäänä käsityönäyttelynä siitä ei ole Ateneumin haastajaksi. Tällä kertaa Gustav Adolf Serlackius on joutunut tyytymään mahdollisuuksien rajoihin. Siihen hän harvemmin suostuu. Serlackius on 2 vuosikymmenessä onnistunut luomaan Mäntän metsien keskelle menestyvän paperitehtaan. Suomen mittakaavassa hän on suurteollisuusmies. Maan taloudellisen eliitin silmissä hän on ennen kaikkea suuruuden hullu riskinottaja, äkkipikainen riidankylväjä ja ylivelkaantunut erakko. Omissa silmissään hän on ehkä kaikkea tätä, mutta ensisijaisesti muita kumartelematon oman tiensä kulkija. Vaikka Serlackius elää syrjässä maan kulttuuripiireistä ja taidesalongeista, hän seuraa läheltä aikansa kiinnostavimpia taiteilijoita. Vuonna 1886 hän vierailee Pariisissa opiskelevien suomalaistaiteilijoiden luona. Seuraavan kesän nuoret taiteilijat viettävät Mäntässä Serlackiuksen vieraana. Kuvanveistäjä Emil Wikström ikuistaa tukinuittajia Mäntän koskessa ja Axel Galén maalaa tehdassalissa kauppaneuvoksen muotokuvaa. Muotokuva tuo Galénille palkintoja ja tunnustusta. Hänen uransa kannalta ehkä vielä tärkeämpi asia on sen myötä syntyvä luja ystävyyssuhde Mäntän patruunaan. Broder Galén. Mitt porträtt hänger fortfarande i Konstnärsgillets utställning. Edelfelt berömde det grandiost och i allmänhet är det berömt. Min hustru och många andra påstår att det gjort mig äldre. Det vill säga att jag ser gubbaktig ut. Men vad gör det? Passar i så fall vid senare ålder. Kommer du i sommar till hemlandet? Vännen G.A. Serlackius. Kun Galén jatkaa opintojaan Pariisissa, Serlackius lupaa tukea häntä aina kun pystyy. Håll på flitigt till färg och penslar. Här ett litet belopp. Mera får du kanske snart nog. Från januari 1889 kan du av mig påskriva 100 franc i månaden. Vill du exponera mitt porträtt i Paris så gärna. Vad helst du vill, om det kan skaffa dig ära och anseende. Kära farbror,
Glad nog över den så snabbt expederade penningförsändelsen blev jag om möjligt ännu gladare av farbrors vänliga hjärtliga brev. Ni har väl vintern inne snart? Berätta lite om snö och granar och gubbar med rimfrost i skägget. Jag har så rysligt ledsamt hem. Nu måste jag försöka somna. Slaktarvagnarna börjar skramla på gatan. Godnatt. Hälsa hjärtligen Mäntäborna. Farbrors tillgivna Axel Galén. Många tack för din skrivelse. Du uppgiver ej namnet på din modell, ej heller på den sköna du ägnade din hyllning då penseln vilade, att vi kunnat bedöma i hur höga kretsar du nu rör dig. Av njutningar hava vi ej här annat än badstugogång och promenad på Lantasilta. Tidens tant där på din gamla farbrors kraft är obevekligt. Det dagliga prosaiska jäktandet för tillvaron undantränger tanken för det poetiska. Alla hälsar dig hjärtligt, önskar dig arbetslust och välgång. Din tillgivna G.A. Serlackius. PS. Hälsa Edelfelt. Suomenruotsalainen Serlackius on vannoutunut fennomaani. Mesenaattina hänellä on oma jyrkkä mielipiteensä aikansa taiteesta. Taiteen tulee kuvata suomalaisuutta ja puhua kansan kieltä. Broder Galén. Så som jag alltid framhållit talar våra konstnärer ej till det finska folket. Bra vore om även du kunde lämna filosoferna och Indiens fakirer tills vidare och sido och tänka endast på att höja den finska konsten och få Kalevalas hjältar framställda i bild. Däremellan kan du ju måla sådant som går i idioter för att förtjäna ditt dagliga bröd. Mäntän lähiseudun maisemista ja torpista Galén löytää etsimänsä täydellisen kuvan suomalaisuudesta. Mäntän nuhjuisesta tehdastaajamasta hän ei liiemmin innostu. Täällä on kaikki niin puolisivistynyttä ja inhottavaa, ettei minulla ole halua maalata mitään. Serlackius ei yhdy Galénin vähättelevään näkemykseen ruukkiyhteiskunnasta. Lähes tyhjästä rakennettu mänttä on hänen elämäntyönsä. Kun tehtaan työläiset vuonna 1888 kantavat Serlackiuksen kultatuolissa Mäntän vuorelle juhlistamaan yhtiön merkkipäivää, patruunan puhe on toivoa ja ylpeyttä täynnä. Yhden ihmispolven työ ei tässä paljon jätä näkyviä jälkiä. Minä toivon siis, että ne teistä, jotka viettävät 40 vuosijuhlan täällä ihanalla vuorella, näköala olisi muuttunut siihen suuntaan, että täällä näkyisi hauskoja työväen asunnoita, jossa asuisi Jumalan henki, siivous, tytyväisyys ja rehellinen rakkaus. Sydämestä nostan minä kiitoksen tästä juhlapäivästä, joka on niin suuri kunnia, että minä en parempaa elämän päivistäni tarvitse. Juhlahumua seuraa karu todellisuus. Velkarahoilla erämaahan luotu teollisuusimperiumi on luisumassa Serlackiuksen käsistä. 1890-luvun puolivälissä luotonantajat kiertävät jo tehdassaleja mittaamassa Serlackiuksen elämäntyön arvoa.
Se ei horjuuta patruunaa. Hän tilaa tehtaalleen uusia, suurempia paperikoneita ja ryhtyy rakentamaan torneja ja ulokkeita rensyilevää linnaa kruunaamaan pikkuvaltakuntaansa. Pankin pääkonttorista todetaan jo, että Mäntän metsäkuningasta vaivaa korkeampaan asteeseen kehittynyt suuruuden hulluus. Vuosituhannen vaihtuessa myös valta Mäntässä vaihtuu. Sairauden ja rahahuolien rasittama Gustav Adolf Serlacchius kuolee kesällä 1901. Patruunan elämäntyötä jatkamaan nousee nyt hänen veljenpoikansa ja vävynsä Gösta. Myös läheiset suhteet Enon taiteilijapiireihin periytyvät uudelle sukupolvelle. Kesällä 1917 Gösta Serlacchius retkeilee taiteilijaystäviensä kanssa Mäntän lähiseutujen maisemissa. Mukana on myös Galén, joka ikuistaa herrojen raukean iltapäivähetken. Kaukana Euroopassa riehuu ensimmäinen maailmansota. Suomen metsäteollisuus hyötyy sodasta. Venäjä nielee kaiken paperin, mitä sinne voidaan toimittaa, ja Mänttään tulvii ruplia. Gösta Serlacchiukselle se tietää vaurastumista ja mahdollisuutta antautua intohimolleen, taiteelle. Mina inkomster steg småningom, men de kom aldrig i nivå med det stegrade konstintresset. Oberoende härav kunde jag knappast någonsin motstå frestelsen att köpa ett konstverk som jag ansåg av betydelse för min småningom växande samling. Och jag tror att jag gjorde rätt. Ett tillfälle till inköp skulle kanske aldrig ha återkommit, och samlingen skulle icke ha nått det omfång den nu har av inhemska och utländska mästerverk. Edustavaa ja laadukasta, mutta ei ylihinnoiteltua. Nämä ovat Serlacchiuksen avainkriteerit hänen metsästäessään uusia teoksia. Kokoelmansa ytimeksi keräilijä tavoittelee perheystävä Galénin taidetta. Galén on nyt arvostettu kansallistaiteilija, nimensä suomentanut Akseli Gallen Kallela, jonka töistä kotimaiset ja ulkomaiset keräilijät kilpailivat. Missä taiteilija aikoinaan tarvitsi Mäntän tehtailijan tukea luodakseen uraansa, tarvitsee nyt Mäntän tehtailija taiteilijaa luodakseen taidekokoelmansa. Serlacchius kartuttaa kokoelmaansa nopeasti myös kotimaisella aikalaistaiteella ja vanhoilla eurooppalaisilla taideaarteilla. Syksyllä 1919 vasta 43-vuotiaan keräilijän parhaimmat teokset kuljetetaan Mäntän metsistä Helsinkiin esiteltäviksi Ateneumin arvovaltaisissa saleissa. Helsingin näyttely on kunnianhimoiselle keräilijälle tärkeä virstanpylväs, mutta hänen lopullinen määränpäänsä on muualla. Serlacchius haaveilee omasta taidemuseosta.
ja hän haluaa sen olevan Mäntässä. '20-luvun loppu on Mäntässä uuden alku. Yhtiö investoi voimakkaasti ja valaa kasvavalle toiminnalleen yhä vankemman perustan. Gösta Serlachius ryhtyy tuottoisan liiketoiminnan mahdollistamana suunnittelemaan Mäntästä rakennustaiteellista malliyhdyskuntaa. Ja siinä sivussa myös monumenttia itsestään. Jokaisen uuden rakennuksen materiaali, koko ja sijainti kertovat pikkukaupungin tiukasta hierarkiasta. Ainoa aidosti yhteinen tila on kirkko, joka sekään ei nouse Mänttään perinteiseen tapaan. Serlachius haluaa Mäntästä itsenäisen pitäjän, jotta liiketoiminnan poikimat verotulot eivät valuisi ympäröivälle maaseudulle. Itsenäisyyden ehtona on oma seurakunta. Sen ehtona puolestaan on kirkko. Serlachius palkkaa parhaimmat suunnittelijat, taiteilijat, muurarit ja maalarit rakentamaan ja koristamaan temppeliään. Kun eduskunnan ja hallituksen jäsenet vierailevat Mäntässä, ylpeä patruuna esittelee saavutuksiaan. Rakennustaide on hyvän elämän ehto, painottaa Serlachius puheessaan. Pyydän herroille hallituksen jäsenille ja kunnioitetuille kansanedustajille huomauttaa, että yhtiömme johto on jotakin uhrannut myös taiteen ja kauneuden pyhälle alttarille. Varsinaisessa tehdasyhdyskunnassamme ei ole ainoatakaan asuin- tai tehdasrakennusta rakennettu ilman pystyvän arkkitehdin suunnitelmaa. Haluaisin mennä niinkin pitkälle, ettei kukaan tässä maassa olisi oikeutettu edes omaa yksityiskäyttöään varten teettämään rakennusta, jonka piirustuksia ei arkkitehti ole laatinut. Gösta Serlachius ei jätä mitään sattuman varaan. Vuonna 1933 hän perustaa nimeään kantavan taidesäätiön, jolle hän lahjoittaa suurimman osan kokoelmastaan sekä kunnioitettavan määrän yhtiönsä osakkeita. Päätöksellään hän luo taiteelle pysyvän jalansijan Mänttään. Stiftelsens ändamål är att i Mäntä nuvarande fabrikssamhälle upprätthålla ett museum för god konst samt verka för sagda samhälles förskönande. Pääkaupungin taidepiireissä päätös herättää ihmetystä. Miksi Serlachius päätyy kätkemään taideaarteensa kauas kaikesta, keskelle metsää? Säätiön perustajalla on vastaus valmiina. Det är här jag har levat den bästa delen av mitt liv. Det är här jag har ägnat mina krafter åt pappersindustrin. Och det är här jag har samlat mina konstverk. Allt skönt behöver inte vara samlat i huvudstaden. '30-luvun loppupuolella Mäntässä istuu tyytyväinen mies. Hänen urakkansa on miltei valmis. Vain taidemuseo puuttuu. Så snart de nya vägarna kring Koskenlampi hunnit fullbordas, planteringar utföras, gamla kåkar rivas och nya monumentala byggnader, bland annat ett konstmuseum, uppföras, borde vi uppnå ett centrum som andra landsortssamhällen kunna avundas oss.
Sota ja heikkenevä terveys pakottavat kuitenkin Göstaser Lackiusta hidastamaan tahtiaan. Lokakuussa 1942 hän menehtyy sydänkohtaukseen 66-vuotiaana. Valmiit museopiirustukset jäävät pöydälle. Kolme sukupolvea myöhemmin Mänttää on muuttunut kaupunki. Paikkakunnan nuorille tulevaisuus ei enää ole yhtä kuin työ GAC Lackius-yhtiössä. Parhaimmillaan tehdas työllisti lähes 3000 mänttäläistä. Nyt luku on vajaat 250. –1900-luvun lopulla Suomen metsäteollisuutta ravistelee voimakas rakennemuutos. Sen myötä päättyy myös suvun määräysvalta GAC Lackius-yhtiössä, kun perheyhtiö fuusioidaan pieneksi osaksi kansainvälistä metsäteollisuuskonsernia. Samalla päättyy suvun 125 vuotta jatkunut historia Mäntän yksinvaltiaana. Metsäpatruunoiden tarinaa jatkaa nyt yksin taidesäätiö. Säätiön merkittävä taidekokoelma on vuosikymmenten ajan ollut sijoitettuna Göstaser Lackiuksen kotiin Joenniemen kartanoon. Sen jykevät tammiovet avautuivat yleisölle jo 1945, kun Ser Lackiuksen perilliset päättivät luovuttaa osan kodin tiloista näyttelykäyttöön. Joenniemestä kehittyy vähitellen suomalaisen museomaailman instituutio ja kultakauden taiteen kulmakivi. Omasta ajastaan ja sen taiteesta museolla on kuitenkin yhä vähemmän sanottavaa. Göstaser Lackiuksen jälkeläisten johdolla taidesäätiö ryhtyy 2000-luvulla päivittämään strategiaansa. Vuonna 2010 se päättää rakentaa uuden taidemuseon Joenniemeen ja siirtyä vanhan taidekokoelman vaalijasta taidemaailman aktiiviseksi toimijaksi. Om vi går tillbaka i tiden riktigt långt tillbaka och tänker på de som egentligen möjliggjorde de här stiftelsen, så var det ju förstås Göstaser Lackius som grundade stiftelsen och skänkte sin samling dit. Men också hans farbror Gustav Adolf som hade startat hela bruket 1868. Om man tänker på hurdana personer de var, så var det ju mycket, ska vi säga, modiga personer som båda på sitt sätt skapade någonting helt nytt. Om vi skulle stanna vid bara det, att vår uppgift skulle ha varit att sköta om den samlingen som fanns i de utrymmen som fanns då, så skulle det skulle inte ha varit de här stiftelsens grundares vilja egentligen. Mäntän syrjäinen sijainti ja pieni koko ei tässäkään ajassa estä tavoittelemasta suuria. Taidesäätiö haluaa löytää parhaimmat mahdolliset suunnittelijat museolleen ja julistaa avoimen kansainvälisen arkkitehtikilpailun. Samalla se käynnistää maamme mittavimman taidehankkeen, sitten nykytaiteen museon kiasman rakentamisen Helsinkiin. Kilpailuun saapuu lähes 600 ehdotusta ympäri maailmaa. Syntyy arkkitehtikilpailujen uusi Suomen ennätys ja palkintolautakunnalle kuukausia kestävä urakka. Jotenkin musta tuntuu, että nämä ei oikein tule riittää nämä päivät, mitä me ollaan nyt tänne laitettu. Taidemuseo toimeksiantona arkkitehdille on sakraalirakennusten ohella niin varmasti niin kuin kaikkein halutuimpia tehtäviä päästä suunnittelemaan taidemuseo. Ja tässä vielä sitten tämä erityinen paikka, todella hieno miljöö ja sitten tämä niin kuin yksityinen toteuttajataho,
varmasti sitäkin tässä moni on ajatellut, että tämä, mitä todennäköisimmin toteutetaan tämä rakennus, että on hyvät mahdollisuudet, jos voittaa, niin päästä sitten toteuttamaan se oma työnsä. Toivoisin, että onnistuttaisiin valitsemaan semmoinen hyvä talo, jossa on svengiä ja joka seurustelee sen nykyisen kartanon kanssa ja on kuitenkin oma rohkea itsensä. Kesäkuussa 2011 palkintolautakunta on tehnyt yksimielisen päätöksensä. Voittajaksi valikoituu hienovireinen puurakennus, joka asettuu osaksi Joenniemeä vanhaa kunnioittavana, mutta samalla itsenäisenä. Tämä ehdotus tuo toteutuessaan uuden nähtävyyden ja suomalaisen puurakentamisen helmen Joenniemeen, toteaa lautakunta. The winner, first prize. Pseudonym Parallels, MX SI Architectural Studio. Authors Boris Besan, Hector Mendoza, Mara Partida. Internationell arkitekttävling betyder ju det att den är helt sluten så att du vet inte vem som står bakom förslaget. Sen när vi öppnade det sista kuvertet och läste att de här arkitekterna då kommer från Barcelona och 2 av dem är mexikaner och en kommer från Slovenien så var man kanske först lite överraskad. Men när vi sen träffade första gången så märkte vi att vi talade så att säga samma språk på det sättet att de hade väldigt klara visioner. It's like just playing with the space itself and just allowing the places where things will happen. And so light is very important. And the empty space is very important. And the feeling of the building, you usually see it with your eyes, but sometimes you also feel it with your hands, you know, when you open the door or when you're going down the staircase and touching the handrail. So these kind of things you are more free to work with in a museum. We want the building to function, but there's some other things that we believe that has to work for. And then it comes extra heights or different visual connections. Your eye is just flowing, your sight is flowing through the space, and that's very nice. But this is something that we wanted to have a journey of emotions through the building. Aivan ihastuttavia ihmisiä, melkein kyynel valu siellä, kun niitä kukitettiin tuolla ja näki sen ilon ja riemun, nuorten arkkitehtien riemu, kun ne pääsee toteuttamaan tämmöistä haastavaa juttua. Actually, those days I was feeling kind of an emotion here. I don't know how to explain. It's weird. Maybe you would think that is from other world. I don't know, and I was telling Mara, like, I feel some kind of emotion. I don't know what's going on. And then the day after, we were working in an office. We were 3 or 4 days before a deadline of another competition, and we were all in the office, and we got this phone call, and I was the person who answered. So when they said, I'm looking for Boris, Mara, or Hector. So I said, okay, they're not looking for one person, they're looking for 3 people. So I was like, what's going on? I was actually about to pass the telephone to somebody else who were less busy than me, but then I said, let's wait. Let's wait for 2 more sentences, I think it was Henry, no? The one who called, Henry. Before he asked, do you know about Serlachius Ghost Museum competition? I said, yes. Why do you know about it? Or something like that. He was asking, yeah, because we did a competition. And then he asked, do you know how you stand for the competition? I had no idea, I answered. I said, okay, I'm calling because you won. And
I really thought it was a joke. And actually, I said, is it a joke or is it? No, it's very true. All the studios just stopped working and just gathered around me because I was with the phone, like just walking, and suddenly I was just surrounded by 6-7 people, like, what's going on? And I was saying, yes, we won. And it was very exciting, so we just stopped working, went out for lunch all together, and just brief celebration because then we had more work to do. Se onkin jännä, että niin hienolta ja valtavalta kuin tämä tuntuu, tämä talonrakennushomma tässä tällä hetkellä, niin sehän on sitten vasta se kuoret. Ja sitten se, mitä siellä sisällä tapahtuu, niin se on sitten se, missä meidän täytyy olla hyviä, siis museon väen. Meidän täytyy tehdä sinne hienot näyttelyt, jotka niin kuin oikeuttaa sen, että me rakennetaan tähän hienoon ympäristöön niin iso talo. Et se on se meidän haaste. For us, we think that every project has to have their own expression, and in this specific building we thought that wood it was going to be like the way to go. And also being like the family of Selachis working a lot of wood and paper, and so it had a lot of meaning, or could have a lot of meaning in that sense. Kilpailulautakunta oli sitä mieltä, että nämä arkkitehdit oli ymmärtäneet suomalaisen arkkitehtuurin paremmin kuin suomalaiset arkkitehdit. Ja siihen on helppo yhtyä siihen ajatukseen, koska tässä rakennuksessa on puuta hyvin fiksusti käytettynä siihen tyyliin, kun suomalaisten tulisi käyttää puuta. Se on hyvin hallitseva ja läsnä oleva materiaali. Sen kanssa ei ole mitenkään, sitä ei ole käytetty konstaillen tai kikkaillen, se on, tekee juuri se, mitä sen pitääkin tehdä. Ja sitten tämä tilajatkumo avautuu maisemaan, se arvostaa selvästi ympäristöään samalla tavalla kuin tavallaan suomalaisessa perusluonteessa ihmiset myöskin arvostaa luontoa peruselementtinä. We also thought that we should use a natural thing, like the wood that is produced in Finland, in the area, and let's try to make it as nice as possible. Because of course we could have some wood brought from, I don't know, Brazil or Africa or I don't know, but it doesn't make sense. No, you have to use the material you have around. Täällä on tehty viime aikoina hyvin vähän noin korkean profiilin puuarkkitehtuuria. Pelkästään siinä rungossa on paljon enemmän puuta kuin mitä se rakennuksen kantaminen edellyttäisi. Ja Suomessa ollaan hyvin helposti niin pragmaattisia ja rationaalisia, että se rungon tulee olla puhtaasti se, joka kantaa rakennuksen. Ja tämän tapainen ajattelu, että se voi olla muutakin. Se voi olla rakennuksen sielu ja se voi olla se, joka luo sen tunnelman siihen rakennukseen. Niin semmoista harvoin nähdään. Vastaavaa arkkitehtuuria, missä puu on läsnä ja on näin reilusti tai monipuolista muotoilua, niin en ehkä sellaisenaan keksi muualta. Että on sillä tavalla niin kuin maailmanlaajuisestikin ainutlaatuinen kohde. Eli tässä on semmoinen, sanotaan 2 millin vara olla pois kohdaltaan tällä
pulttikehällä, että niin korkeus sinne niissä voi olla 10 milliä heittoa, se haittaa sen varaa, mutta sivusuunnassa ei. Se tuntuu, että on kyllä niin kuin milleillä väliä, mutta kyllä se vaan näköjään on. Kyllähän tämä kaikille on haastava, niin työnjohdolle kuin työntekijöillekin. Että kyllä tässä on niin monenlaisia vinkkeleitä ja kulmia ja erikoisia ratkaisuja, että poikkeaa perinteistä rakentamista aika oleellisesti. Ja kaikki seinät kääntyy jonnekin päin jotenkin. Että kyllä voi tulla monta mielenkiintoista paikkaa vielä. Kyllä tämä niin puukohteena on isohko. Ei tässä nyt mitään semmoista mullistavaa ole, mutta jokaisella suunnittelijalla on ne omat halunsa, mitä sinne on sitten suunniteltu ja mehän vain teemme sitä. Vähän kiire on, mutta se on normaalia. It's a very indescribable feeling. You feel so good. So because when you come to site, it's much better. Even you imagine beautifully, but it's even much beautiful than you imagine. The landscape, the relation, the views, and the simplicity of the building. Because at the end, you think that it looks very simple, and it's not. From the inside, since you are sheltering pieces of art, the building cannot be more important or more relevant than the art pieces themselves. So you have to be careful not to have a super prominent detail architecture space. Yeah, but at the same time, what we work on is the way you move in the building is like the building leads you through different experiences. So as soon as you feel the space and you feel the surprises, then you start focusing in the art itself. So it's like 2 steps at the same time. Tässä kohdassa on täysin poikkeuksellinen tila, ja he ovat ymmärtäneet, mistä arkkitehtuurissa on kyse ja nimenomaan tilanneet arkkitehtuuria. Ja se on mahdollistanut sen, että hän on saatu vietyä niin pitkälle se rakentamisen detaljiikka ja viimeistelytaso. Ja toinen, mikä on ollut täysin poikkeuksellista, on nämä rakentajat. Rakentajat on nähneet nämä vaikeat suunnitelmat haasteena ja yrittäneet parhaansa mukaan toteuttaa ne suunnitelmien mukaan. Ja se on täydellisen poikkeuksellista. Se on jotain, mikä tekee tästä, nostaa sen rakennuksen viimeistelytason arkkitehtuurin tasolle. Tässä, voilà. Wow. Kump. Eli tossahan on siis seinä tässä. Joo. Mutta yleisö tulee niinku tuolta sisään ja sitten tästä ulos. Siis anteeksi, missä on se? Tossa missä näet noin. Niin siihen tulee. Joo, siinä on seinä. Seinä, ja siinä on periaatteessa, se ei ulotu kattoon saakka, siinä on semmoinen lasi, mutta se taas voidaan pimentää. Joo. Sun tapauksessahan se ilman muuta varmaan pimennetään. Täytyy sitten katsoa. Joo. Tai että mitä sä rakennat sitten tänne keskelle, että niin. Voihan se olla, että se pimeä alue on vaan täällä keskellä. Niin. Sitten. Tai tuolla, missä on pimeätä. Niin.
Mutta ihan mahtavia nämä kaikki puuelementit täällä. Nämä on kyllä todella vaikuttavia. Vaikka vähän kylmä vielä tämän betonin päällä. Mikäs siinä onhan tää ihan uusi kokemus tällainen, että en mä ole koskaan ollut museossa tälleen, että se on kesken ja sitten mulla on työ, joka on kesken. Ja onhan se tietysti niin kuin kiinnostavaa ja yleensä, että mikä sitten se aihe on. Ja Sähän voit tehdä tässä tilassa mitä vain. Yksi semmoinen niin kuin asia, mitä me täällä halutaan tehdä, että me halutaan olla mahdollistamassa ja mukana tekemässä tämmöisiä projekteja, jotka sisältää ajattelua, jotka sisältää pohdintaa, joille pitää antaa vähän aikaa. Nyt kun me tullaan tavallaan tähän nykytaiteen puolelle, meidän entiset taiteilijat on ollut, me emme ole voineet heidän kanssaan tehdä yhteistyötä, koska he ovat poistuneet täältä meidän keskuudesta jo, mutta nyt tavallaan kun me ollaan nykytaiteilijoiden kanssa, niin tämä kiinnostaa mua henkilökohtaisesti erittäin paljon, että miten tehdä erilaisia projekteja niin, että museo on kiinteässä. Ettei se ole kiinteässä yhteistyössä taiteilijoilla. Se ei ole vaan niin, että taiteilija tulee, ripustaa taulunsa ja häipyy. Mielestäni se on olennaista, että me annetaan erilaisille tekijöille tilaisuus tulla meidän tiloihin tekemään prokkiksiaan. Mielellään keskustellaan heidän kanssaan. Ja tämä on tämmöinen matka, jolla me ollaan lähdössä ja varmasti tullaan oppimaan siinä taiteesta ja itsestämme ja yhteiskunnasta ja kaikesta mahdollisesta. No, tämähän on niin kuin työmaa yhden joukossa, mutta onhan tämä ainutlaatuinen sillä tavalla, että mä muistan jo, kun tämä oli tekeillä ja viime kesänä ajattelin, että voi olla, että saatan päästä töihin tuonne. Että olisi tosiaan mielenkiintoista nähdä tämän rakennuksen valmistuvan. Ja näin kävi, että mä pyydettiin tänne töihin ja sinänsähän tämä on ihan kokemuksena ainutlaatuinen. Taiteen ystävänä tietysti ja kaiken kulttuurin ystävänä sanon, että tänä aikana, joka on niin materialistinen, niin hyvä, että tehdään. Että tämähän tehdään niin kuin mielellään jopa 100 vuodeksi eteenpäin tämmöinen, että tämä tulee säilymään ja säilytetään, niin totta kai mä oon siitä vaan iloinen. The cleaning lady once, she just came to me and said, "Hey, I like your building very much." And for me that was very, very nice. And so this is something that had helped me personally to come here every time, and I'm not making only a building, I'm also making friends. And this is super nice because I didn't know many Finnish people before. And now I think I'm very connected to them. You know, I understand them, and at least I try to understand them. I feel like we are friends. So in the personal level, this is very enriching. And I try to pass that to the rest of the team because, you know, I was the lucky one who was coming here.
this is my last visit as a part of the construction, and I feel already homesick. I want to come back next week again. I come here, I have my emotional moments. Nobody looks at me, and sometimes I'm just like looking at things. Every time there is a new thing that makes a surprise to me and moves me, because of course we did it in paper and we discussed many solutions, and suddenly you are there and you see it built. It's incredible. It's incredible. Minusta tuo Mänttä on sillä tavalla kiinnostava tämä serlakkius, että sillähän on jo siis historiaa siinä, että kun nämä serlakkiukset lähti sinne metsään, niillähän naurettiin siitä, että ne menee jonnekin koskenrannalle metsään, jonne ei ole edes tietä. Mutta sinne ne painu ja sitten ne teki tämän serlakkiuksen imperiumin sieltä. Ja sitten niillä oli tämä toinen juttu, että nehän myöskin niin kuin lähti sit suoraan sieltä maailmalle. Ja mä jotenkin ajattelen, että tämä historia jollain tavoin olisi kiva nähdä, että se toistuisi nyt niin kuin tämän museon kanssa. Että ne pistää tämän hirveän hienon museon sinne kauas kaikista taiteen keskuksista ja tekee siitä jotakin ainutlaatuista, jolla on sitten niin kuin suorat yhteydet niin kuin siihen, mitä maailmalla tapahtuu. Mä usein mietin G.A. Serlakkiusta, joka tämän kaiken täällä alkuun laittoi. Että hänhän oli semmoinen vähän semmoinen räyhäkäs ulkopuolinen hahmo siinä omassa tavallaan kontekstissaan, suomalainen paperiteollisuus. Hän oli se kärttyinen vihainen mies Mäntässä, joka teki asiat niin kuin itseään huvitti, eikä niin kuin Helsingin seurapiireissä olisi hyväksi nähty. Ja jotenkin nyt, kun me esimerkiksi tällä hetkellä, kun serlakkius nyt tavallaan tulee nykytaiteen kentälle, me jaetaan se samanlainen tietynlainen niin kuin tässä historiallisessa hetkessä semmoinen ulkopuolisuuden asema, että kun me ei olla puuhailtu siellä nykytaiteen kentällä, niin me ei välttämättä olla niin kuin näiden ja näiden kavereita ja näiden vastustajia ja näiden bla bla bla, vaan me ollaan vaan nyt me. Ja se, että me ruvetaan nyt pelaamaan omaa peliä, ikään kuin tekemään asioita niin kuin me halutaan, niin jotenkin se G.A. Serlakkiuksen räyhäisä hahmo Mäntässä viehättää mua. Pitää kiittää
Mäntän paperipatruunoita ja heidän rakasta taideharrastustaan siitä, että Mänttä on nykyään kokoaan suurempi, erittäin aktiivinen ja hieno taidekaupunki. Uusi museorakennus tuo mukanaan runsaasti lisää näyttelytilaa, joka myötä museo laajentuu merkittäväksi nykytaiteen esittelijäksi. Ja näin tämä vahvistaa Mäntän jo entuudestaan vahvaa kuvataideviikkojen kautta syntynyttä roolia nykytaiteen esittäjänä, keskustelun avaajana. Toivotan uudelle Serlachius-museolle ja hienolle Köstan paviljongille mitä parhainta menestystä nyt ja tulevaisuudessa. Minä uskon, että taiteen ystävien tiet vievät Mänttää. Täältä löytyy kaunista. Mäntän vuorella paljon ei näytä muuttuneen sitten eilisten avajaisjuhlien. Ei suuresti sitten metsäpatruunoiden ajankaan. Metsää ja Mänttää voi olla vaikea nähdä puilta. Vuorelta avautuu kuitenkin näkymä pieneen tehdaspaikkakuntaan, jonka olemus on taas kerran ratkaisevasti muuttunut. Tavalla, joka kantaa muutoksen Mänttää ja tätä hetkeä kauemmas. Pienessä kaupungissa on näin valtava satsaus, niin sen täytyy jättää jälki siihen. Mä en yhtään ihmettelisi, jos Mänttä rupeisi yhtäkkiä tuottamaan taideihmisiä. Et meillä on yhtäkkiä 15 vuoden päästä kaikki Suomen taiteilijat on Mäntästä kotoisin.